Treenaaminen on fiksu harrastus. Tule mukaan! No niin, ja pari. Ja treenin jälkeen on fiksu ottaa Muscle Plus -palkkari. Muscle Plus. Palautumisjuoma. Lisää voimaa. Lisää lihasta. Tällä kertaa meillä on aiheena oikeastaan hyödylliset voimatreenaajien spesiaaliliikkeet. Minkä takia täytyy erikseen eritellä, että nämä on hyödyllisiä voimatreenaajien liikkeitä, on se, että mulla ei itselläni ole kauheata tällaista, sanotaanko, fanitussuhdetta niin kuin voimalajeihin, niin kuin voimanostoon ja voimanostoon. Mutta silloin tällöin nämä voimatreenispesialistit on keksinyt ihan yllättävänkin hyviä liikkeitä, joita myös muun muassa kehonrakennusta harrastavat ihmiset voi käyttää tuloksekkaasti omissa treeneissaan. Ja tänään me esitellään niistä muutama sellainen, jotka on ensinnäkin riittävän vähän teknisiä, että ne voi melkein itse kukin oppia ilman kymmenien vuosien mestariopastusta. Ja niistä on ylipäätänsäkin hyötyä myös ihan normisalitreenissä eikä vaan voimanostossa. Ensimmäisenä meillä on tällainen liike kuin face pull. Tämä on voimanostajien, varsinkin penkkipunnertajien usein käyttämä apuliike takaolkapäälle ja kiertää kalvosimille. Jos multa kysyttäisiin, niin tämä on oikeastaan yksittäisistä olkapääliikkeistä kaikkein tärkein. Jos mun pitäisi tehdä ainoastaan yhtä olkapääliikettä, niin tämä olisi se. Eli mikä tässä on niin erikoista on se, että tämä ottaa saman aikaan hankalasti kehitettävään takaolkapäähän sekä olkapäiden yleisen terveyden kannalta todella tärkeisiin kiertäjäkalvosimiin, nimenomaan ulkokiertäjiin. Nyt tämä liike kannattaa tehdä. Tässä meillä on käytössä tällainen ihmeellinen ketjuviritelmä, mutta ihan samalla tavalla vaan pitkä köysikahva riittää. Ja koska nimenomaan kiertäjäkalvosin on todella pieni ja aika hauras lihas, niin tässä ei kannata laittaa todellakaan kauhean paljon painoa, vaan tehdä pitkää sarjaa rauhallisella tekniikalla ja pikkuhiljaa tavallaan kuntouttavanomaisesti tehdä tätä liikettä, jotta ne kiertäjäkalvosimet pysyy kunnossa eikä tule olkapääongelmia. Seuraavana liikkeenä meillä on olkapäille kautta ojentajille tällainen kuin puolikapea pystypunnerus loppuojennus Power Rackissa. Tälle löytyy englanninkielinen huomattavasti lyhyempikin nimi, mitä mä en muista tällä hetkellä, mutta ehkä asia selkenee paremmin, jos vaan katsotte, miltä tää näyttää. Eli pointtina on tehdä puolikapealla otteella, voi myös käyttää vähän kapeampaa otetta, pystypunneruksen loppuosaa turvaraudoilta. Ja se kannattaa laskea tuossa toistojen välillä lepäämään ihan hetken ajaksi noille turvaraudoille, jolloin saadaan purettua sitä elastista energiaa, joka laskuvaiheessa lihaksiin varastoituu, jolloin se nostovaihe täytyy aloittaa ihan kokonaan lihaksen voimalla. Ja tämä liike on ensisijaisesti ojentajaliike, mutta ottaa myös erittäin hyvin olkapäihin. Ja tätä samaa ideaa voi totta kai soveltaa myös vinopenkillä tai jopa tasapenkillä, jolloin se ylimääräinen rasitus ojentajien lisäksi siirtyy ehkä pikkasen enemmän rinnalle. Ja se, mikä tässä liikkeessä on huomattavan hyvä, on se, että tässä pystytään käyttämään todella suuria kuormia sen jälkeen, kun tähän liikkeeseen ollaan totuteltu. Koska ojentajien kannalla on, sitä on jopa tutkittu aikoina, muun muassa Neuvostoliitossa huomattiin tällainen pikku juttu, että jos ojentajille tehtävissä liikkeessä ei käytetä hyvin suuria painoja, niin 2/3 ojentajalihaksen päästä aktivoituu hyvin huonosti. Eli ojentajia, jotka on ensisijaisesti nopeista lihassoluista koostuva lihas, niin kannattaa tehdä aika raskailla painoilla ja tällaisen kaltaisissa liikkeissä se onnistuu kaikkein parhaiten.
Seuraavaksi meillä on luvassa lattiapunnerus, vaikka jotkut sanoikin lattiapenkiksi, niin ei pidä paikkaansa. Se on lattiapunnerus, ei siinä ole penkkiä. Eli tässä on kyseessä sekä rintaan että ojentajiin erittäin hyvin ottava punnerusliike, mutta joka samalla säästää aika hyvin olkapäitä. Tämän liikkeen voi tehdä joko paussaamalla tuolla alhaalla hetken, jolloin se ottaa erityisen hyvin ojentajiin ja purkaa sitä elastista energiaa, mikä sitten taas pakottaa sen nostovaiheen alkamaan täysin lihaksen voimalla. Tai sitten vastaavasti tämän voi tehdä jatkuvasti pumppaamalla ilman niitä pausseja siellä alhaalla, jolloin se liike ottaa pikkasen enemmän suhteessa rintaan. Ja mun mielestä tämän liikkeen paras anti on nimenomaan se, että tämä säästää olkapäitä, koska mulla itselläni on ollut olkapäiden kanssa vaivoja ja aika monella muullakin varmasti jossain vaiheessa uraansa on, joten silloin mä suosittelen tätä yhdeksi punnerusliikkeeksi. No ei se nyt noin rankkaa voi olla. Kolmantena punnerusliikkeenä meillä on tässä penkkipunnerus vastaotteella. Eli tässä käytetään ihan normaalia, kohtalaisen leveätä otetta, mut vastaotteella. Ja tämän liikkeen ehkä paras ominaisuus vähän samalla tavalla kuin lattiapunneruksessa on se, että tämä liike säästää olkapäitä. Ja se, missä tämä nimenomaan säästää niitä, on, että tämä pakottaa olkapäät paljon suojatumpaan asentoon. Ja mihin tämä ottaa erityisen hyvin, on nimenomaan ojentajiin. Lisäksi tietysti vähän rintaan. Ja jos tämän tekee Smithissä, niin kuin Teemu tällä hetkellä tekee, niin se asento on aika kaukana tuosta tangosta. Eli siinä tämä tanko itse asiassa laskeutuu jopa aika tuohon vatsan kohdalle, jolloin sitten yläasennossa kädet on itse asiassa pikkasen vinossa siihen tankoon nähden, eikä suoraan sen alla, mutta tämä ottaa entistäkin paremmin niihin ojentajiin, mitä tällä liikkeellä oikeastaan harjoitetaan. Ja kuten lattiapunnerus, tämä on raskas punnerusliike, jossa kannattaa käyttää kohtalaisen suuria painoja ja lyhyitä sarjoja, tietenkin tekniikan kärsimättä, jotta ei sitten tulisi ongelmia olkapäiden, kyynärpäiden tai muun muassa ranteiden kanssa, jotka tässä liikkeessä saattaa olla jollain kovilla.